Tällaisen historiallisen ja antiikkisen mustaruutipenniläisen voitin tuolta Huutonetistä. Laitoin korotusautomaatin 80 euroon ja katsoin sitten pari päivää myöhemmin Huutonettiä ja oli tullut ilmoitus, että olin voittanut tämän kohteen. Kokeilin siis onneani, että lähtisikö sillä 80, tai oliko se nyt 82 euroa, mutta noin 80. Ja tuuri siinä kävi ja olin sitten voittanut tämän kohteen. Katsotaan seuraavaksi vähän mittoja ja tämän penniläisen ominaisuuksia, että minkälainen vehje on kyseessä. Pituutta noin 12 senttimetriä. Tällaisista mustaruutipyssyistä on paljon olemassa kopioita. Muun muassa Tenix valmistaa niitä kopioita ja ne on valmistettu semmoisesta valumetalliseoksesta ja niihin ei tartu se magneetti. Mulla on nyt tässä pieni magneetti ja kokeillaan tämän magneettisuutta. Hyvin tarttuu piippuun, patruunapesään, liipaisimeen, hammeriin ja taakse. Eli tämä on niin sanottua kunnon terästä, koska tämä magneetti tarttuu hyvin kiinni joka paikka. Ja tämmöiset puiset kahvat on tässä. Tutustutaan seuraavaksi näihin ominaisuuksiin, että miten tämä toimii. Hammeri taakse, läppä pois ja tuonne tulee se ammus. Siellä on siis toi patruunapesä. Patruunapesän halkaisija on 5,7 milliä, eli saman verran kuin 2.2. Nyt se on siis vireessä. Ja tonne laitan nyt kuviteltu patruuna noin. Läppä kiinni. Ja sitten laukaisu. Näitähän ei kato tyhjä laukkoa, mutta se nyt oli esimerkki. Laukaistun patruunan saa pois, kun vedetään hammeri taakse. Aukaistaan läppä ja sitten ejektorista vedetään taakse. Tästä näin. Tämän kalibeeri on Flowbert 22 pp tai CP. Eli se on semmoinen pienikokoinen matalavauhtinen patruuna, joka tunnetaan myös nimellä 22pp Cap tai 22cp Cap tai 6 mm Flowbert. Se on yksi vanhimmista ja hiljaisimmista 22 kaliberin patruunoista. Alun perin tämä on siis suunniteltu sisätilassa tapahtuvan taulun ammuntaan muun muassa ennen vanhaan saluunoissa ja paareissa. Näillä ammuttiin sitä tarkkuutta. Ja tämän patruunan kehitti Louis Nicolas Flowbert vuonna 1845 ja se oli ensimmäinen rimfire eli reunasytytteinen patruuna. Niin kuin 2.2, eli se ei iske siihen keskelle vaan sinne reunaan. Siinä oli vähän historiaa siitä penniläisestä. Vielä korostan sen verran, että tämä on tosiaan ikänsä puolesta lupavapaa mustaruuti ase, jos tällä ei ammu. Minä pistän vielä lakipykälän tuonne ylös. Ja kaiken lisäksi tähän on parattu piipun päälle reikä tuohon patruunapesän päälle ja se reikä ulottuu tänne patruunapesään, mutta ei mene kuitenkaan läpi asti.
Tämä on niin kuin semmoinen niin sanottu varastoteko. Ja tämä tulee tosiaan koristeeksi ja jossain vaiheessa sitten jälleen myyntiin. Näiden arvo on se noin 200 euroa. Saattaa tämmöisellä hyväkuntoisella jopa 300 euroa saada. Laitan sitten jossain vaiheessa tämän myös myyntiin. Siellä näkyy nallipiikki. Se on vähän kärsinyt. En tiedä laukeako patruna, mutta en kokeile. Ja semmonen varoituksen sana, jos joku näitä joskus ostaa näitä penniläisiä Flaubert-pistoleita, niin näillä ei saa ampua yhtään mitään. Jos tämmöisellä siis meinaa ampua jotain oikeata patruunaa tai paukkupatruunaa, niin siihen pitää olla poliisin myöntämä lupaa. Eli se lupavapaus raukeaa heti silloin, kun täällä laukaisee yhdenkin patruunan. Eli Suomen lainsäädännön mukaan tätä saa pitää koristeena, mutta ei saa käyttää, ellei sitten ole lupia ja hae lupia tuohon mustanruutiammuntaan, perinneammuntaan, niin silloin saa niitä penniläisiä ampua. Ja tänne ei saa siis työntää mitään oikeita 2.2 longia tai sorttia, että tämähän ei kestä semmoista, koska tämmöinen pieni läppä on se takana, joka ottaa sen paineen rekylin vastaan, niin se saattaa sitä penniläistä kestää, just mustarutin penniläistä, mutta ei kestä näitä nykyajan 2.2 patruunoita. Ja muutenkin tämä materiaali on vanhaa terästä, 175 vuotta vanha mustaruutin pistoli on kyseessä, niin parempi kuin tämmöisellä ei siis ollenkaan edes ammu. Tämä on palaa historiaa ja näille löytyy oma keräilijäkuntansa. Kiitoksia kun katsoit videon. Voit esittää kommenttikentässä kysymyksiä, jos tulee jotain mieleen. Tykkää videosta, jos tykkäsit, ja laita kanavatilauksen, jos sisältö kiinnostaa. Se on moro!